Terve, nyt mä kuvaan tällaisen temppu challengein ja mä teen random temppuja. Kuvaa mua muista. Ei kättä siihen. Muista itse. Eli, mä teen ensin. Muista se mua näkyy. Sitten mä teen kahdella jalalla. Sitten mä teen arabialaisen. Sitten mä teen, onko se nyt joku hylje tai hylke? Toi meni vähän pieleen, joten mä teen sen uudestaan, koska ei oo kiva, että tulee rumia. No, varmaan tiedätte mitä mä tarkoitan, mutta mä teen sen vielä kolmannen kerran. Aivan kiva. Saunan tulee. No, sitten mä teen päällä NS-flikin. Mä en osaa tehdä ihan kauhean hyvin. Sitten mä teen sen hänen